Terve! Lähdetään tekemään harjoitusta, jossa käsitellään tänään tätä meidän yläosaa enemmän. Rintakehä, tehdään paljon rintakehän avauksia, liikutellaan hartioita, vähän sitä yläselkääkin. Tokikaan ei jätetä muuta kehoa kuin vaan roikkumaan, vaan käsitellään koko kehoa, mutta painotusta täällä enemmän ylhäällä. Kankaan korkeus saa olla tavallinen, eli se voi tulla siihen sun nivustaipeisiin. Tää on oikein hyvä. Sitten me aloitellaan sillä, että me seistään hetki täällä takalaidassa ja laske sun hartioita pois korvista. Ehkä kuulee samalla vähän sitä tilannetta, minkälainen olo siellä ylärangassa on. Ota kankaasta kiinni, rannelukko ja peruuta itsesi tänne lattialle. Kyynärpäät eteenpäin, pää tulee hauisten väliin. Pidä sun selkä suorana. Jopa vähän nosta navasta ja rintakehästä. Sitä keinuttaa sivulta sivulle. Ensin niin kuin vähän pienemmällä liikkeellä. Nyt sulla on myös niin kuin aikaa tuntea, että mitä se nyt oikeasti tuntuu. Yleensä sinne file-osastolle. Ne alaselän molemmin puolin. Varsinkin jos on vähän tiukalla, niin tuntuu ihan mukavalta. Ja sitten voit kasvattaa liikettä ja tehdä siitä sillä tavalla aktiivisemman, että sä työnnät ylävartaloa sivulle. Pyri siihen, että sä et hirveästi tiputtaisi rintakehää vielä täällä. Pyysäytä keskellä. Lähde istua kantojen päälle ja nyt sulata sun sydäntä kohti lattiaa. Edelleen sun kyynärpäät on tänne eteenpäin, mutta kädet on suorempana. Ja syvyys, sellainen mikä toimii omassa kehossa. Sä voit pitää otteena niin, että sulla on yksi silkki per käsi tai sit puristat kankaat tänne kämmenten sisään. Hengitä nyt niin, että kun sä hengität sisään, niin sä tunnet, miten sun lavat pullistuu ja sun pikkusen nousee sun ylävartalo. Ulos hengityksellä sydän taas sulaa kohti lattiaa. Jatka tällä tavalla hetken aikaa. Mukavasti saadaan sinne täältä selän puolelta kainalon alle sellainen sahalihas, joka on usein aika mehevästi jumissa. Niin saadaan siihenkin kohtaan avauksen tuntemusta. Pidä hengitys niin kuin isona, voimakkaana, mutta aina sellaisena, että se tuntuu sun kehossa luonnolliselta. Että sulla ei ole sellainen olo, että sä niin kuin jännityt sen hengityksen vuoksi. Ihanasti avaten keholle tilaa. Ja anna sydämen sulaa kohti lattiaa. Kohota sun kasvot. Tiputa sun sydäntä vielä syvemmälle alas. Vedä napa kohti selkärankaa, sydän kohti rankaa myös. Leuka kohti kaulakuoppaa ja kohota itsesi täältä nyt ylös. Laske hartiat pois korvista. Vapauta sun kädet kankaasta ja anna käsien sulaa sun kehon sivulle. Voit pyöräytellä muutaman kerran sun harteita. Tämä on se hetki, kun tuntuu taas, että peri lähtee kiertämään. Hengitä sisään, anna sun käsien kohota. Ja nappaa kangas. Tuo kangasta tänne sun pään taakse ja tuu polville. Ja aina pehmennä lattiaa tai mattoa, jos tuntuu liian kovalta tämmöinen versio. Nyt vie kädet tänne kankaan taakse. Tämä voi tuntua tässä vähän hankalalta. Sitten jos on hirveän korkea kangas, niin madalla sitä. Tämä kangas on sun lapojen päällä, lapaluiden päällä. Kyynärpäät auki sivulle, tuo sormet ristiin tänne takaraivolle. Mieti kamelimuotoa, jos on sulle tuttu joogan puolelta. Eli ajatus on se, että sulla on täältä polvista tänne ylöspäin suoraa linjaa. Ja sun ei tarvitse niinkään ajatella taakse taivutusta tässä, vaan sitä, että sä nostat rintaa ylöspäin. Voit miettiä vähän, että joku pitäisi sua kainaloista kiinni ja kohottaa. Ja itse asiassa niin tapahtuukin, koska sulla on kangas. Kangas on se sun avustaja. Eli nosta rinnasta, samalla paina kyynärpäitä auki kohti sivuseiniä. Nyt sä tunnet, että sun lähtee se lapa-alueen kun nojaamaan tänne silkkiin. Ja tämän niin kuin yhdistelmä toisi sen ihanan avauksen
koko kehon etupuolelle. Mieti myös lantiota. Ei anneta lantion niin kuin dippaa tai ei anneta se niin kuin kallistua tuonne eteenpäin, koska usein se tuo epämukavuutta sun selkään, vaan tunne, että sun alaselästäkin lähtee noste ylöspäin. Jos tuntuu tukalalta, pitää kyynärpäitä kohti sivuseinää, niin nosta kyynärpäät ylös kohti kattoa. Tue sun päätä. Hengitä muutama hengitys. Yleensä tämä on aika mehevä. Ja saa ollakin. Valitse syvyys oman kehon mukaan. Hengitä 2. Ja nyt auta sun päätä alta ylös. Nosta kädet tätä ylhäältä kiinni. Nyt kun sä tuut ylös, kiinnitä huomiota siihen, että onko sellainen olo, että sä oot roikkunut alaselällä. Se on informaatiota seuraavaa kertaa varten. Ja silloin kiinnitä enemmän huomioon siihen, että sä tuet selän puolelta. Tuo kangas kasvojen etupuolelle ja kohota itsesi ylös. Me mennään vähän samantapaisiin muotoihin. Meillä on enemmän vaan täällä tilaa. Tuo kangas lapojen alle. Röyhistä rintaa. Aukaise käsiä tänne alaviistoon. Koukista kyynärpäitä kohti alaselkää. Ja sitten nosta. Pumpataan tällä tavalla niin kuin muutaman kerran. Ihan että saadaan liikettäkin, ettei kaikki ole semmoista staattista venytystä. Niska vapaa, veri lähtee kiertää. Kädet nousee, koukistuu ja kyynärpäät hakee alaselkää kohti. Ja pumppaa pari kierrosta näin. Ja koukista sun kädet. Sitten tuo oikea käsi täältä rinnan edestä, niin että se on kankaan ja rinnan välissä. Vasen käsi ottaa ulkopukautta otteen, sitten laske sun hartiaa. Napakka ote, suora käsi rinnan yli. Hengitä tässä. Pari hengitystä. Eli mitä me tehdään, niin haetaan sitä avausta nyt tänne yläselkään hartia ojentaja alueelle. Ja hengitä sisään, oikaise sun kädet ylös kohti kattoa. Toinen puoli sama juttu. Tuo vasen käsi rinnan yli ja oikea käsi nappaa otteen. Eli se oikea käsi kyynärpää voi olla täällä aukossa. Ja paina vasenta hartiaa alaspäin ja ota napakka ote oikealla kädellä. Muuten keho saa olla aktiivinen myös. Kun sä nojaat taaksepäin, niin keskivartalo kiinni tekee töitä. Eli ei roikuta. Hengitä sisään, hengitä ulos. Ja vapauta. Sisähengityksellä kädet kohoaa. Laskeutuu. Kippaa sun pää oikealle. Kasvot eteenpäin. Laske kasvot kohti sun oikeaa kainaloa. Toinen käsi, tai oikea käsi voi olla täällä pään päällä, mutta hyvin pehmeästi, ei lähdetä vetämään. Tai sitten sä voit viedä vasemman käden selän taa, eli sinne alaselän kaareen. Ja vaihdetaan suuntaa. Lähde viemään sun päätä tänne vasenta hartiaa kohti. Kasvot vielä eteenpäin. Voit pitää otetta täältä pehmeästi päästä tai vielä oikea käsi alaselän kaareen. Ja hengitä rauhassa. Ja venytetään sinne niska-alueellekin tilaa. Käännä sun katsetta kohti sun vasenta kainaloa. Ja kohota sun kasvot. Vapaata sun kädet. Hengitä sisään tuo kädet pään taakse. Anna kunnolla pään nojata sun käsiin. Avaa kyynärpäät kohti sivuseinää. Ja jos on lähtenyt liukuu se kangas sinne ylöspäin, niin palauta se uudestaan lapojen alapuolelle. Röyhistä rintaa. Kasvot, katse nousee kiinnityskohtaan. Ja lähde kävelemään täältä alas. Nyt yritä saada sun lantio niin rennoksi kuin mahdollista. Eli mietit ihan sitä perus rib hang -muotoa. Mutta ylävartalo on vaan hitusen eri muodossa. Aika iso avaus on tässä. Käytä aikaa ja ajatuksia siihen, mikä tuntuu niin kuin hyvältä. Jos on sellainen olo, että vähän niin kuin hengitys salpaantuu, niin on ehkä sit liian iso avaus. Kyynärpäät nousee taivasta kohti. Ja sitten ihan hitaasti sä voit kokeilla, miltä tuntuu, jos sä lähdet aukaise enemmän. Eli sä haluat mehevän tuntuisen avauksen. Käytä vilttiä
tässä pehmentämässä, jos tuntuu, että tämä on liian kova. Hengitä sisään. Hengitä vielä ulos. Ja sitten ota pieni askel sinne taaemmas. Me tehdään nyt liikettä, missä me lähdetään suoristamaan jalkoja ja koukistamaan jalkoja. Ylävartalo saa pysyä tässä samassa muodossa. Nyt kun sä suoristat sun jalat, niin vähän nosta lantiota, avaa rintaa ja sitten tuu takas istumaan. Ja toista. Hengitä sisään, suorista sun keho, nosta lantiota ja ulos hengityksellä. Tuu istumaan. Vähän selkä herkillä itsellä tänään. Tuntuu edelleen tosi hyvältä. Ja sitten me mennään vielä 2 näin. Hengitä sisään, suorista. Hengitä ulos, tuu istumaan. 1 kierros vielä. Tue sun päätä. Istahda. Nosta sun pää. Ota ylhäältä kiinni. Käännä sun polvet tänne kehon alle. Ja liuuttele kangas selän puolelta etupuolelle. Laske hartiat. Vapauta sun vasen käsi pois kankaasta. Tuo polvet tänne oikeaan reunaan ja sitten tuo oikea käsi rinnan yli, vasen käsi tämän koko paketin yli. Eli oikea käsi tulee sun vasemmasta kainalosta. Jos saat, niin tuo sun vasen käsi lattiaan. Jos se ei ylety, niin halaa itseäsi. Ja sitten lähde kääntää sun rintaa vasemmalle. Pitkä niska. Ihan vihoviimeisenä sä voit kääntää katsetta vähän sinne katon rajaan. Se voi pysyä sivuseinään, katon rajaan tai kattoon. Eli tässä me haetaan nyt sit ihan samalla tavalla kuin aikaisemmassakin muodossa. Tai niin kuin niska, yläranka-alue, oikealta puolelta se lavan ympärystä. Haetaan sinne avausta. Rauhassa hengitä. Tilaa. Hengitä kohti sitä aluetta, mitä sä haluat avata. Noustaan tuu sisähengityksellä ylös. Vaihda ote, vasen käsi aukosta läpi, kieta se kangas sinne ranteen ympärille ja kävele vasenta laitaa kohti. Tuo vasen käsi rinnan yli, oikea käsi koko paketin yli. Ja sama juttu, jos sä saat kättä tänne lattiaan, tuo. Jos joutuu kurottelemaan, niin silloin mieluummin halaa. Rinta lähtee kääntyä kohti sivuseinää. Ojenna sun niska. Etsi ensin tää avausvenytys. Sitten viimeisenä katsetta. Ja rauhassa hengittele taas kerran. Yritä löytää ne kohdat, missä tuntuu se mehevin avaus. Ja hengittää sitä kohti. Ja hengitä sisään ja tullaan pois täältä muodosta. Tässä tämä oli tämä meidän pikkuharjoitus sinne yläkeholle. Aina jos tuntuu, että on jumissa ja on kangas siinä kotona, niin muutamat venytykset voi valita muutamia noista tai ottaa kaikkia ja pysyä pidemmän aikaa, mikä vaan tuntuu hyvältä. Ja ainahan on ihana tulla loppurentoutukseen kankaan sisälle. Eli voit kiskasta itse täältä ylös, aukaise sun kangas. Istahda sinne kankaaseen sisään. Pari kourallista kämmentä sisään ensin kangasta ja sitten tuu istumaan, makaamaan ja kädet voi olla vähän yläpuolella, pään alla tai jossakin täällä kehon päällä, mutta työnnä vaan silloin lisää itsellesi tilaa kyynärpäillä. Mä kiitän sua tästä lyhyestä harjoituksesta ja toivottavasti sait vähän verran kiertämään paremmin.